Tervehdys. Tämä ei ole oikeastaan tulkinta. Tämä on oikeastaan vaan kanavoituu viestiin. Ja tuli kokeiltua, mä oon nyt muutaman kerran tehnyt, mutta tuli kokeiltua semmoista kuin henkiopaskirjoitus. Tai tajunnanvirtakirjoitus, ihan miten vaan. Se voi olla viestiä korkeimmalta minältä tai henkioppailta, vallonautteilta, enkeleiltä, mihin ikinä nyt uskookin. Mutta tässä ensimmäisessä oli mun mielestä niin tärkeää viestiä kaikille, että mä haluan sen välittää teille kaikille. Ja kyseessähän ei ole se, että onko kirjoitusasu oikein tai onko kirjoitusvirheitä tai jotain tämmöistä, vaan itsessään se viesti. Ja mä oon tästä pikkuhiljaa vähän lähdössä ulos ja kauppaan ja valmistautumaan muutenkin päivän muihin touhuihin aamuviestin jälkeen. Mutta eiköhän aloiteta. Ota vastaan, jos kolahtaa. Mihinkään ei pakoteta. Tämä on niille, jotka tämän tunnistaa, joille tämä kolahtaa, jotka on valmiita vastaanottamaan. Okei, mä luen tän nyt tästä mun vihkosta, mihin mä teen aamun viestit, kiitollisuusharjoitukset ynnä muut. Noniin. En ole kokeillut tätä aikaisemmin, mutta tajunnan virta kirjoitusta olen kokeillut. Enää kutittaa. Haluaisin olla läsnä ja luottaa siihen, että olen turvassa. Kaikki järjestyy parhain päin. Löydä enemmän iloa elämään. Avaudu kuuntelemaan enemmän itseäsi. Anna huolesi enkeleille. Muuta käsitystä elämästäsi. Älä kanna muiden taakkoja. Et voi auttaa kuin parantamalla itseäsi. Luota kykyihisi. Ota aikaa enemmän itsellesi. Et ole yhtä kuin ajatuksesi. Puhdista mielesi. Puhdistu. Löydä rauha. Kaikki on hyvin nyt. Puhu totuuttasi. Tuo varjoja valoon. Iloitse luovuudestasi joka päivä. Vain tällä hetkellä on väliä. Vaali herkkyyttäsi. Ole kiitollinen. Tarkkaile. Pyydä apua. Vastaus voi tulla odottamattomilta teiltä. Seiso selkä suorassa ja pidä itsestäsi huolta. Luovu kärsimyksen tunteesta. Olet urhea ja viksu. Hengitä. Keskity olennaiseen. Luotamme sinuun. Uskomme sinuun. Et ole rikki. Et ole koskaan ollutkaan. Kuuntele kehoasi ja pidä pää pystyssä. Ajatukset ovat pilviä, et sinä. Kenenkään mielipiteillä ei ole väliä. Kipu puhuu. Pelko saa aikaan lukkoja. Rohkeutta on uskoa. Rohkeutta on olla oma itsensä. Ei täydellisenä, vaan kokonaisena. Mene ja iloitse. Sinulla on oma elämä ja uusi päivä. Ota se aina ilolla vastaan. Olet arvokas, vaikka maailma väittäisi muuta. Olet arvokas, olet riittävä. Voi hyvin.